Täällä kotimaassa Merenkulun turvallisuuskeskuksen rakentaminen Lohjalle on alkamassa. Meriturvaksi ristitystä keskuksesta tulee valtakunnallinen laitos, joka palvelee muun muassa merenkulun muita oppilaitoksia ja kauppalaivastoa. Lohjalle rakennetaan suuri allassimulaattori. Laitoksen muut osat tulevat Espoon Otaniemeen ja Kirkkonummen Upinniemeen. Lohjan uimahalli oli tänään lainattu tulevan Merenkulun turvallisuuskoulutuskeskuksen käyttöön. Altaassa järjestettiin pelastusnäytös. 3 vuoden kuluttua samoja manööverejä voi harjoitella Lohjalle rakennetussa meriturvan allassimulaattorissa. Laitoksen sijoituspaikasta käytiin kiivas kädenvääntö. Ainakin Paraisten Airisto olisi halunnut rakentaa laitoksen omille vesilleen. Hallitus päätti kuitenkin keväällä, että laitos sijoitetaankin sisämaahan. Meren sijasta rakennetaan uima-allas. Allas on oikeastaan ainoa turvallinen paikka. Siellä on mahdollista harjoitella sillä tavalla, ettei tarvitse pelätä. Siellä on apu lähellä ja siellä voidaan simuloida olosuhteita, voidaan muuttaa olosuhteita. Siellä voidaan saada aikaan kovaa meteliä, aallokkoa, tuulta, kaikkea semmoista, mikä hermostuttaa ihmistä. No kuinka todentuntuiset olosuhteet siihen valmistumaan simulaattorialtaaseen sitten oikein saadaan? Kuinka hurja siellä voi tunnelma hurjimmillaan olla? Se voi varmasti olla niin hurjaa, että kovinkin merimies tietää pelkäävänsä. Meriturvasta tulee valtakunnallinen oppilaitos, johon keskitetään merenkulun turvallisuusasioiden opetus. Laitoksen asiakkaita ovat muut merenkulun oppilaitokset ja kauppalaivasto. Koulutettavia toivotaan myös puolustusvoimilta, rajavartioilta, tullista ja niin edelleen. Vauhtia koulutuskeskuksen syntymiselle ovat antaneet uudet merenkulun säännöt. Pari vuotta sitten kansainvälinen merenkulkujärjestö päätti, että kaikilla aluksilla työskentelevillä pitää olla yhdenmukainen pelastuskoulutus. Näin esimerkiksi ruotsilaivan tarjoilija tarvitsee pelastamistaitoja samalla tavalla kuin saman laivan perämies. Mutta meriturvan tarpeellisuudesta on käyty kuitenkin melkoinen kiistely. Laitoksen rakentaminen nielaisee 100 miljoonaa markkaa rahaa. Merenkulkuelinkeino haluaisi samaan aikaan valtion tukea lisää 60 miljoonaa. Merenkulkijat ja heidän järjestönsä ovatkin peräkanaa vaatineet, että mieluummin kuin uuteen oppilaitokseen valtion rahat pitäisi käyttää tukimarkkoina suomalaisen merenkulun hengissä pitämiseen.